Meillä on teille lahja. Sieltä. Oi! Kiitos paljon. No, erittäin hyviä supraa. Herra Jumala. Wow, vieras tonne. Kiitos. Mulla on maailman kaunein sormus. Löytä. Oh my god. Kaikki on tosi kaunis toi sun rannen juttu. Äsken se on tosi kaunis. Ihana. Se menee aina, mä en voi sille. Mä en oo maailman pop-liiga. Kerko, mikä tykkänä on? Mä sanoin Tanalle mies, että sillä on niinku tullut. Tää on vähän liian hiljaisel tää musta, jos ei tuu tota fiilistä. Ei oo bassoa niin. Kato. Ei täällä oo sun bufferia, mitä? Ei oo. Mitä nää on? Mistä? Vene on tosi hienosti tää. Joo. Laitettu juhlapäivä. Niin, tää on harhautettu. Tää on muutenkin... No millä ne? Tää on avarampi. Niin. Давай, давай! Выше руки поднимай! Тут топоны кей! Tää oli mulla on sen ikäkö. Miten mulla on? Miten meni toiset häät? Miten meni? Joo, hii! Apua. Vähän rauhallisemmin. Meillä on vähän oma tyylinsä, että ne on meidän näköiset. Uhuh, mulla on jo hiki kyllä. Lähdetään tupakalle paljon. Joo, no niin. Joo. Asia. Tapani tuo kaks. Otetaan nää kengät. Tai sitten siis, onks sun tupakka? Mulla on tarjota. Joo, kyllä mä pärjään. Tota, jos ne voi ottaa pois tieltä, niin se on kannattaa nyt ottaa multa vaan. Mulla, on vähän totuttelemista. Meillä ei joku kaks täällä polta enää. Aa, no sitten, joo. Että ei sitä tiedä. Meillä on tulee joka päivä. Kuinka paljon tupakkaa? Wow, en mä tiedä, saako rikko sääntöjä, koska meillä on ilmoitettu, että me saadaan missään muualla polta kuin tuo. Aha. Ei rikota sääntöjä, mennään sinne, missä säännöt. Ei paljon, säännöt ei ainakaan, ihan vähän. Ihan vähän aina. Ani, oot tossa noin. Ei, joo, mutta voin... poltais? En mä polta, en. Mä oon rikkonut tarpeeksi kauan. Noin. Haluatko mä pidän vielä vai? Ei tarvi, laske vaan, kiitos sulha paljon. On. Ole hyvä. Sä et polta. En polta, en. Ihana oikeesti nähdä näkee. Näkee, että maailma on toisella puolta aina edelleenkin. Että siellä on edelleenkin ihmisiä. On, on, kaikki on elossa. Muutama sota tolleen noin, et oikeesti tuolla. No ei vainoskaan, ihan vitsi. Minä on oikeesti ihan vainoharhaiseksi tullut täällä. No mitä tuntuu mennä täällä? No nyt kun ajattelee, niin ei se nyt niin kummallista, mutta tuolla kun seistettiin toisella puolella, niin huhu. Se on ihan erilaista näyttää kumminkin niinku tuolta telkkarista, kun kumminkin täällä on. Niin. Muista itseänsä täällä näin ja sitten kun tulee takaisin. Miet pelkä. Muistat mieleen. Häh? Tulee joo. Oh my god! Oh my god! Tulee tässä sauna ja tulee...
oikeesti nainen. Ihana toi bussi vielä. Ei meidän just kysyä, että mä saan vielä on siretti. Mutta onko siellä jahto? Annetko sä siihen, että olkoon varmaan ihan lähtenä. Mutta sä oot hänellä, että sä olisiko sä nähnyt tämän? Aa, joo. Mä en oo ollenkaan. Mutta sä oot ollut pitkää aikaa. Kuulitteko te, että tämä oli aikaisemminkin ihan tyyppistä? Sen verran joo, me tiedetään. Mä ostan tämän kyllä omaksi varmaan, että mutta... Se oli semmonen ylläripylläri. No, eikä me ei todellakaan. Ei todellakaan. Aina kun me nähdään ihmisiä oikeesti, siis totti jokainen piristyy. No. Meillä on aina ovi auki tuolla. Kaikki vaan sisään. Mäkin haluaisin. Mä en tiedä, mulla ei ole ketään. Mä ainakin piristyn, kun mä näen oikeesti ihmisiä. Silleen, että mä oon nähnyt kaikkia niin samoja naamia koko ajan, niin mä haluan nähdä muutakin ihmisiä. Kaikki muut ollaan muututtu eläimiä. Niin, niin. Me ollaan kaikki apinoita täällä oikeesti. Tää on sekoa. Pistetään kaikki vielä kerran, että saadaan kaikki irti. Ilo irti tästä. Ja... Pitääkö kyllä näille häätarille? Kuinka kauaksi? Mä tiedän. Aivan ihanaa nähteitä kaikkia ja... Että me mentiin naimisiin ja... Se on paha pointti. Antti ei ikinä pääse musta eroon nyt, koska te olette kaikki todistajia. Oliko Suomella jo silleen, että meeks mä vai enkä mene? Ei sitten. Mitä? Tippa se Amazon. Koko Suomi todisti nyt tämän. Koko Suomi todistaa. Tämä on Big Brother. Onnea tuoreelle avioparille. Teidän aikanne jättää Big Brother talo. Oh, olkaa hyvä ja siirtykää ovelle. Tulee biisi. Älkää menkö, perkele. Missä toi mekko on? Se on tosi ihana mekko. Hennan, tässä on tää sun kiinni. Mä kerron sit myöhemmin. Se olis sun kiinni. Mun mielestä ihan. Hennan, tee näin. Onks siin puuteri? Eikö siinä oli karva? Et ota tän alusta. Jaahas. Nyt tulee biisi. Okei. Hei, oi, onko ihana. Ihana, kun tulitte. Onneksi olkoon vielä kerran. Oli tosi mahtava nähdä tälleen. Ulkomaailmassa. Oli tosi paljon. Oli joo, samoin. Paljon. Onnea. Tosi paljon. Kiitos. Kiitos tsemppiä kaikille. Kiitos. Oli ihan enää ja toivottavasti nähdä jatkossa ja biletetään kaikki samaan aikaan jossain muualla. Muistakaa meitäkin sitten. Pidetään semmos hyvää. Vähän pidemmät hääjuhlat. Tämä on hyvä juttu teillekin. Kuten kaikille vanhoille asukkaille. Onneksi alkaa. Joo, kiitos paljon. Mitä Mikä Maiki? Maiki Jackson. Oh my god. Oli ihana nähdä teidät. Todellakin. Ihana nähdä hauskaa. Pitäkää talo pystyssä! Mikä biisi? Oh my god! Mikä tää biisi on? Michael Jackson! Kenen? Mikä? En tiedä. Haluan tiedä sun biisi. Herra jumala, mitä täällä tapahtuu? Toni, haluatko sä juoda tällä puolella? Joo. Mä ja Katrin, kun tuon ragaan. Ihan sekaasi! Niin miekin! Mä ja ragaaja. Sitra! Eikö onks tää Michael? Mikä tää ragaaja? Sitra, tuon ragaaja on rakas. Sitra. Tätä ei oo. Miks tää loppu? Miks tää loppu pitää missä? Parasta huolella nyt tauti. Tää varmaan. Tästä huumasta. More booze, more booze. Mitä näistä on? Siis herra jumala, mikä yllätys oikeesti. Mä säikähtin, mä kiljun, kun pappikin säikähtin. Se säikähti siellä. Se oli siellä. Se tuli vielä näin. Eihän ne ehtinyt edes syödä kakkua. Ei se ollut niin. Ootko mitä mieltä, että nää oli? Se herra jumala. Ketkä vielä en tiedä. Ketkä vielä vittu? No niin, tuokaa kaikki se samaa. Kerralla. Koko Suomi. Ja minä suosin vielä keksi varakari mennä. Seuraavaksi tulee Esa J. Kohta tulee varakari. Mut pyydetään PK-huoneen, sen mä menen vetää puun päälle ja me varakarin kanan. Esa J ja Minchin. Seuraavaksi tulee Paavo. Jos ne tulee, niin vittu mä kiljun Esa J ja Minchin. Oh my god. Tai Nino. Kenen mitä läppää oikeesti? Toi on kunnon BB-pari. Toi on Nino Friendi, Henna. Onko? Joo, se on puhunut tosi paljon siitä. Aijaa. Vähän se on muuttunut. Niin, mutta on, joo. Se on muuttunut ihan sikana. Siinä oli tosi ihana tukka. Herra jumala on Big Brother. Varastohuone on nyt auki. Vittu jaska! Astia!
pönttöitä! Meillä on bileet! Meillä on kunnon pönttöä! Herra Jumala! Herra Jumala, pelkkää rekordille!